Morjesta, tässä on Rinteen Pekka. Ollaan täällä Hailuodossa ja tuolla selän takana on AT-aurinkopaneeli ja äijät asentamassa paneeleja meidän katolle. Nuo ukot kertoi mulle, että paneelihommat on sen verran kysyttyjä, että tarvisivat lisää aurinkokuninkaita sekä kuningattaria niin myynnin, asiakashankinnan kuin myös asennuksen pariin. Alusta asti prosessi kyllä edennyt aivan NHL-tasolla. Myyntimiehillä oli asiantuntevasti homma hallussa ensi kontakteista lähtien ja nyt kun asennusta seuraa, niin ei voi kuin kehua kuinka hyvin kaikki on mennyt. Mikä tärkeintä, niin joka ukolla on äärimmäisen hyvä meininki ja hymy huulilla. Jos olet ennakkoluuloton tiimipelaaja, joka kaipaa hyviä työsuhde-etuja, rennon työilmapiirin sekä muhkean palkkauksen, niin sun duunipaikkas on nyt auki AT-aurinkopaneeleilla. Äläkä huoli, työhön koulutetaan kyllä, joten kaikkia ei tarvitse osata. Elikkä jos koet, että susta on myyntihommiin, taikka sitten jos koet, että loistat asennuspuolella, niin suuntaa äkkiä osoitteeseen ataurinkopaneelit.fi/rekry. Sieltä löydät lisätiedot ja haet mukaan tähän kasvavaan porukkaan.